Mun Darja ja mä pidän tämän päivän tunnin teille. Ja kysykää aina, jos ette ymmärrä. Sanotaan englanniksi, mietitään yhdessä, mitä sana tarkoittaa. Ja tänään me puhutaan hiuksista ja parturista. Joten jaan nyt näyttöni. Pieni hetki. Väärä täällä. Tänään puhutaan siitä, että millainen tukka sulla, mulla, teillä on. Ja aluksi käydään sanat läpi. Mietitään, mitä ne tarkoittaa englanniksi, luetaan lauseet ja sitten opetellaan kertomaan itse, että millainen tukka sinulla itsellä on. Luetaan vuorotellen. Voisiko joku lukea tämän ensimmäisen lauseen? Mulla on pitkät ja tummat hiukset. Hyvä, kiitos. Pitkät ja tummat hiukset. On lyhyet hiukset ja pitkät hiukset. Mitä on pitkät hiukset? Englanniksi. Long hair. Yeah, long hair. Ja mitä on tummat hiukset? Black hair. Yeah. Black. Black or dark. Tumma, dark. Tietääkö kukaan, mikä on opposite of tumma? Maljan. Vaalea. Valia. Vaalea, hyvä. Tumma ja vaalea, hyvä. No, voiko joku lukea tämän lauseen? Joo, minä luen. Minulla on kiharat hiukset. Kiharat hiukset. Millaiset ovat kiharat hiukset? Tämä on curly, curly hair. Yeah. Yeah, curly hair. Yeah, curly hair. Hyvä. Voisiko joku lukea tämän? Onko puoli pitkät ja luonut kiharat? Joo. Minulla on puolipitkät tummat hiukset. Mulla on tummat puolipitkät ja luonnonkiharat hiukset. No, tummat hiukset me tiedetään. Puolipitkä. Pitkät, siis puoli. Että half long. Joo, half long, kyllä. Luonnonkiharat. Luonnonkiharat. It's a natural curly hair. Yeah, natural curl. Hyvä. Ja täällä taas puoli pitkä, ruskea brown. Entäs tämä lause? Voiko joku lukea tämän? Mulla on pitkät, suorat hiukset. Suorat hiukset. Ja mitä tarkoittaa suorat? The straight hair. Yeah, straight hair. Yeah, and brown, yeah. Yeah. Pitkät, ei lyhyet, vaan pitkät, eli long hair. Täällä on lyhyet, eli lyhyet. Short. Ja mulla on lyhyet hiukset. Hyvä. No entäs tämä lause? Voiko joku lukea tämä? Hän sanoi, ei näky hyvin. Eikö näy? Miksi ei näy? Pieni hetki, jos mä otan stop. Otetaan uudestaan.
kokeillaan. Näkyykö tämä kohta? Joo. No niin, voiko joku lukea sen? Joo. Mulla on tosi pitkät ja tummat hiukset. Pylin löin takapuoleen asti. Hyvä. Pyllyyn. Pitkä y. Hyvä. Mitä tarkoittaa, että hiukset on pyllyyn takapuoleen asti? Tämä on tosi pitkä. Joo, tosi pitkä hius. Todella pitkät hiukset. Hienoa. Joo. Pylly. It's a butt. Hair to the butt. Hyvä. Pyllyyn asti. Sitten kun puhutaan hiuksista, hiukset voi olla ohuet tai paksut. Paksut tai ohuet hiukset. Mitä on ohuet? Short hair and thick. Yeah, thin hair and thick hair. Yeah. Hyvä. Katsotaan. Täällä oli vielä lisää ennen kuin päästään kertomaan. Eli mitä tarkoittaa, kun joku sanoo, mä olen kalju? Kalju. Ei ole hiuksia. Ei ole hiuksia. Ei ole hiuksia. Hyvä. Joo. Ei ole hiuksia. No. Pieni hetki, joku haluaa tulla sisään. No entäs, jos joku kertoo teille, että hänellä on parta ja viikset? Yes. Mikä on parta? Beard. Joo, tässä on parta. Yes. Viikset, mustache. Hyvä. Mustache. Joo. Mitä tarkoittaa etuhiukset? Mitkä ovat etuhiukset? Front hair. Front hair. Joo. Hyvä. Vaalean ruskeat. Ei ole ruskea, vaalean ruskea tämä keskellä. Joo, hyvä. Ei ole ihan vaalea eikä ole ihan ruskea, vaan vaalea ruskeat. Hyvä. Vaalea, light. No, entäs jos sanotaan, että hänellä on raitoja? Raitoja. Mitä se tarkoittaa? Stripes. Joo, stripes. Highlights, eli on vaaleampia hiusosia. Hyvä. Myös suomen kielessä sanotaan myös, että seeproilla on raitoja. Seeproilla. Joo, raudellinen. No, entäs? Mitäs tarkoittaa jakaus, kun puhutaan hiuksista? Jakaus voi olla keskellä, oikealla, joo, vasemmalla. Kyllä, joo. So it's the way you part your hair. Jakaus. Jakaus. Myös tiellä voi olla jakaus. Eli jakaus ei välttämättä liity vain hiuksiin. Hyvä. Hänellä on värjätty tukka. Värjätty. Varjattu. Punaiväri, siniväri tai jotakin. Ja voi olla joku muu. Ja hyvä. Eli värjätty tukka ei välttämättä ole moniväri. Voi olla moniväri, voi olla oma väri, voi olla tummempi väri, mutta tukkaan on laitettu jotain väriä. Hyvä. No entä jos hänellä on peruukki? It's a wig hair, or? Ja, eli ei ole oma tukka. Ei oma
It's a wig. Hyvä. No entä? Hänellä on ponin häntä. Minulla on ponin häntä. Joo, yeah. Ponytail. Kuten englannissakin. Pompula. Joo. Hiukset, hiukset pompulalla. Hyvä. Hiukset pompulalla. Joo. Englannissakin on sana poni. Ja suomen kielessä on myös ponin häntä. Ponytail ja ponin häntä. Ne on käännetty täysin samanlaiset. Hyvä. No sitten vielä vähän ennen kuin päästään kertomaan omista hiuksista. Puhutaan vähän, miten hiuksia voi laittaa. Eli jos hänellä on nuttura, niin mikä on nuttura? Nyt oli. Anteeksi, sanotko uudestaan? Neutraali. Nuttura. Nuttura. A bun. Hair bun. Like this. Näin. Yeah. Nuttura. It's a, yeah. Or top knot. Mä en ole ihan varma. Englannin kielessä on tosi monta nimeä. Top knot, bun. Yeah, hyvä. Entä letti? Yksi letti tai kaksi lettiä, niin letit. Hänellä on letit. Kaksi letti, pigtails. Jäppä. Yeah. No entä jos hän... Braids, joo, braids. One braid, two braids. Pigtails. Eikö siinä ole kaksi ponnaria? Pompulaa. Oh, joo. Joo. Eli kaksi ponin häntää. Tai Suomessa on myös sana saparot. Oi, väärä kieli. Saparot. Pigtails. Ja saparo on possun häntä, niin kuin tässäkin. Eli, joo, pigtails, saparot. Aivan oikein. No entä jos hänellä on hiukset auki? Onko hänellä ponnaria silloin, pompulaa? Ei ole ponytail, ei ole pompulaa. Se on auki. Open. Joo, ne on auki. Hyvä. Ja jos hiukset on kiinni, niin silloin on pompula tai pompula. Jokin muu, millä ne on laitettu kiinni. Hyvä. Ja luonnonkiharat oli natural curly hair. Permanentti. Mikä on permanentti? Permanent. Yeah. Joo. Eli hänellä on kiharat, mutta... Kalju on permanentti. Täällä ei ole kysy mitään. Ei tarvitse kiinni, ei tarvitse auki. Ja hänellä on tehty kiharat hiukset, joo. No niin, no nyt sitten pääsette kertomaan, että millaiset hiukset teillä on. Eli otetaan, ei ole pakko kertoa, jos ei halua, mutta otetaan ainakin muutama ja kirjoitetaan ne ylös, että millainen tukka on. Meitäs on täällä aika monta tänään. Otetaan muutama. No, voisiko vaikka Mila kertoa meille, millaiset hiukset sulla on? Joo, minulla on pitkä, tumma hiukset. Pitkät, tummat hiukset. Hyvä. Tykkäätkö sä käyttää... tykkäätkö sä laittaa hiukset kiinni vai auki? Tavallisesti on kiinni. Ja. Mulla on tavallisesti hiukset kiinni. Hyvä. Kiitos. Pistetään tuohon. Noi, tuossa on vähän... No.
No sitten katsotaan, kuka muu. No voisiko Riku kertoa, että millaiset hiukset sulla on? Jaa, mulla on ne hienot kiukset. Joo. Onko sulla tummat vai vaaleat hiukset? Tummat kiukset. Mulla on tummat kiharat hiukset. Hyvä. Onko sulla pitkät vai lyhyet hiukset? Lyhyet. Joo. Mulla on tummat, lyhyet, kiharat hiukset. Hyvä, kiitos. Tuosta näkyy kyllä nyt ehkä vähän huonosti. Siirretään tänne. No entäs kysytään vielä. Ai, joku haluaa tulla sisään, päästetään. No haluaako joku kertoa, että millaiset hiukset? Mulla on Joo. tummat, kihirat, lyhyet Joo, kiharat. hiukset. Lyhyet hiukset. Onko sulla niin lyhyet hiukset, että et voi pitää hiuksia kiinni? Kimi. En tiedä. Do you have so short hair that you cannot put it up in a ponytail or? Mulla on vähän lyhyet hiukset. Joo. Mä voin tehdä kiinni. Joo. Mä voin pitää mun hiuksia. Oi, mulla on tummat kiharat, lyhyet hiukset. Mä voin pitää mun hiuksia kiinni. Joo, hyvä. Hyvä. Mä voin kertoa, mulla on tummat, puolipitkät, luonnon kiharat hiukset. Tällä hetkellä ne on suoristettu, eli they're straightened, but actually I have natural curly hair. Niin ollaan tummat, puolipitkät, luonnonkiharat hiukset. Mä tykkään pitää mun hiuksia kiinni. Mä tykkään pitää mun hiuksia kiinni. Anteeksi, mutta kuka sinä olet? Oletko Liina? Olen Darja. Darja, ensimmäinen kerta mä näin. Joo, mä oon ensimmäistä kertaa tänään. Okei. Tervetuloa Jumala. Kiitos. Mä olen Joo. pitkään täällä 5 vuotta. No, joo. Mä oon aloittanut Kimaralla tammikuussa, mutta mä oon pitänyt vaan sijaisuuksia. Okei, hyvä. Hieno juttu. Kiitoksia. Ensimmäistä kertaa tätä striimiä. Kiitos. Kiitoksia. Haluaisiko vielä joku kertoa, millaiset hiukset on? Moi. Moi. Mä oon Kalju. Joo. Mä oon Kalju. Mulla on parta. Mulla on parta. Onko sinulla pitkä parta vai lyhyt parta? Luhut parta. Lyhyt parta. Joo. Lyhyt parta. Hyvä, kiitos. Mä oon Kalju, mulla on lyhyt parta. Onko sulla viiksiä?
Onko sulle vikset? Oliko se Sergio? Onko sinulla, kun sinulla on Luhut. parta, Joo, luhut. niin sinulla on parta, mutta onko sinulla vielä viikset? Viikset. Joo. Ja Joo. mulla on lyhyt parta ja viikset. Noin. Lyhyt parta ja viikset. Yes. Hyvä, kiitos. Mennään seuraavaan diaan. Voi, otan tuo pois. Ja nyt me päästään kampaajalle ja parturiin. Keskustellaan siitä sanastosta. Osaako kukaan kertoa, mikä ero kampaajalla ja parturilla on? Mikä ero? Kampaajalla on naisella vain. Joo. Naisella kuisten variksen, kyyksten suoritaas sitä pesy tuommoisia on naisille. Joo. Teidän kampaajalla on miehen leikkaustama, tartaleikkaustama, kuiksen leikkaustama. Joo. Ja kampaajalla yleensä leikataan pitkiä hiuksia, tulee hiusten pesu, tämmöisiä pidempiä juttuja. Ja kampaaja tekee myös kampauksia, hiusten kampauksia, vaikka häihin tai muihin juhliin. Ja parturi, se leikkaa lyhyitä hiuksia. Parturin leikkaukset ovat myös yleensä nopeampia, kestää vähemmän aikaa ja maksaa vähemmän, koska on vähän hiuksia. Hyvä. No, kuka leikkaa sun hiukset? Käytkö kampaajalla tai parturissa? Haluaako joku vastata? Joo, mä leikkaan mun oman juoksen. Minä en mene kampaajalla tai parturi. Sä osaat leikata omat hiukset. Joo. Wow. Hienoa, taitavaa. Joo, mä säästän rahaa. Joo, ymmärrän. Mä leikkaan mun omat hiukset. En käy kampaajalla. Hyvä, tosi hyvä. Leikkaako joku muu omat hiukset? Mä leikäsin 10 vuotta sitten, mutta mä nyt käytän perki, mä pesen viikossin pesukoneet. Joo. Ja laitan, että mä olen leikannut omia hiuksia. Joo. No, leikkaako jollakin vaikka äiti hiuksia tai kaveri? Joskus, joo. Ja joskus mun äiti leikkaa mun hiukset. Kun mä olin pieni, mun äiti leikkasi mun hiukset, mutta nyt käyn kampaajalla. Mä käyn tosi harvoin kampaajalla. Harvoin, koska Suomessa on tosi kallista. Joo. Expensive. Really expensive. Kallista. No käykö joku muu kampaajalla? Kampaaja nasten juttu. Tai parturissa. Käykö joku parturissa? Niin, leikkaako Sergio itse oman partansa?
Leikkaat itse oman. Itse. Joo. En käy parturissa. Leikkaan itse oman partani. Ja hyvä. No entäs, onko kukaan käynyt kampaajalla tai parturissa Suomessa? Joo, minä käyn. Saa Ei, käy. minä olen käynyt kampaajalla 2 kertaa Suomessa. Joo. Tosi harvoin. Ymmärrän. Mä olen käynyt 2 kertaa kampaajalla Suomessa. Hyvä. Laitetaan nyt. Käyn harvoin. Ja tässä jo vastattiin, että kuinka usein käyt kampaajalla. Oi, tuo näkyy nyt huonosti. Siirretään sitä tuonne. Eli kuinka usein käyt kampaajalla? Käyn harvoin. En käy kampaajalla ollenkaan. En käy parturissa ollenkaan. Joo. Ei koska. En koskaan. Joo, voi laittaa, että en käy koskaan kampaajalla tai parturissa. Parturissa. No, mitä hiusten leikkaus maksaa? Osaako kukaan sanoa? Mä luulen, että se on noin 35 euroa. Se riippuu hiuksesta, mutta Joo. hiuksen, joo, hiuksen pitkä. Joo, jos se on Joo. pitkä hiukset, joo, se voi olla enemmän. Joo, niin on. Mä luulen, että hiusten leikkaus maksaa 35 euroa. Se vähän riippuu hiusten pituudesta. Joo, hyvä. Olet aivan oikeassa. Suomessa ja varmaan muuallakin, kun mennään leikkaamaan hiuksia, niin siellä lukee aina 3 hintavaihtoehtoa. 3 hintavaihtoehtoa. Lyhyet, puolipitkät, pitkät hiukset. Ja jokaisella on oma hinta. Monesti lyhyet voi olla 25, 35, 45. Noin. Ei välttämättä. Mutta yleensä pitkät hiukset maksaa enemmän. Ja hinta vaihtelee. Hinta vaihtelee myös kaupungeissa. Esimerkiksi minä olen maalta. I'm from countryside. Ja siellä hiusten leikkaaminen on paljon halvempaa kuin kaupungissa, koska kaupungissa hintaan vaikuttaa myös vuokra. Joo, täällä Helsingissä mä kuulin, että 50. Joo, se on todella paljon. Mä olen leikannut joskus kampaajalla mun hiukset 10 eurolla. 10 eurolla. Se on aika vähän. Sitten tulin Jyväskylään. Oli paljon kalliimpaa. Joo, se on tosi vähän.
Koska esimerkiksi miehelle on noin, Helsingissä on noin 20, vai se voi olla 25 tai enemmän. Joo. Joo. Mutta siihen vaikuttaa myös se, että miesten hiustenleikkaus on paljon nopeampaa. Niin. Niin sen takia se on halvempaa. Olen kateellinen. I'm jealous of the prices for short hair. Hyvä, kiitos. Mennään seuraavaan. No, tämä ei nyt toimi. Näin. No, leikitään, että me ollaan parturissa tai kampaajalla. Leikitään, että olemme kampaajalla parturissa. Eli parturi kysyy, millaiset hiukset sä haluaisit? Miten vastaat? Vai millaiset hiukset haluaisit? Esimerkiksi mä haluan leikata mun hiukset lyhyt. Mä haluan leikkaa mun hiukset lyhyiksi. Joo. Haluatko sä värjätä sun hiukset? Haluatko sä värjätä? No, se riippuu, kuinka maksaa se on. Hyvä. Mä haluaisin leikkaa mun No, hiukset paljon maksaa. lyhyiksi. No, eli me voitaisiin kysyä, paljonko hiusten värjäys maksaa. Eli paljonko värjäys maksaa? Joo, noin. Noin, hyvä. Muuten, tiedättekö mitä hiusten tasoitus tarkoittaa? Hiusten tasoitus. Se on vain leikkaus, että se ei ole joka muoti tai Joo. se on vain taso. Joo. Eli leikataan tasaiseksi. Näin. Otetaan huonot hiukset pois. Joo. Joo, hyvä. Koska hiuksethan, kun ne kasvaa, niin ne kasvaa eri pituisiksi, niin sitten leikataan kaikki samaan tasoon. Joo, hyvä. Joskus minä leikkaan mun hiukset kotona, ja sitten minä tarvitsen mennä kampaajaan ja sitten tehdä tasoituksen. Joo. Se ei ole hyvä idea. Mutta yritit parhaasi. Joo. Joo, minullekin on käynyt lapsena, kun äiti leikkasi minun hiukset, niin varasimme seuraavalle päivälle ajan kampaajaa. Ei onnistunut leikkaus. No, mä voisin esimerkiksi sanoa kampaajalle, että mä haluan kasvattaa mun hiuksia, leikkaa vain vähän. Tai leikkaa huonot pois. Eli kun sanotaan leikkaa huonot pois, leikataan kuivat ja no, huono hius.
No, mitäs me pyydetään, jos me halutaan kampausjuhliin? Kampaus. Minä haluaisin kampauksen esimerkiksi. Joo. No mä voisin kysyä kampaajana, että millaisen kampauksen tai mihin juhliin? Joo. Minä aion mennä lasten syntymäpäivälle. Ja mä haluaisin kampauksen. Joo, hyvä. Olisin kampauksen, koska olen menossa lasten syntymäpäiville. Hyvä. Joo, mä ajattelen, se on tavallinen, mutta Katparille tehdään tämä ihan eri tavalla. Kyllä kikaarattaa suora tai kikaarattaa sama kauniisti tehdään tuommoisia kampaajia. Pitäpä. Me ei runnu mennä akunin töihin. Sanoiko joku vielä jotain? Niin. Joo, eli lasten syntymäpäiville niin ei välttämättä tarvitse olla erikoinen kampaus. Eli joo, it doesn't need to be glamorous. Joo, eli kirjoitetaan tänne sen, no miksi minulla ei nyt toimi tämä? Sen ei tarvitse olla erikoinen. Tai sen ei tarvitse olla miten hän sen sanoisi? Kikarat tai suora Joo. suorita. Joo. Eli se voisi olla minulle riittää kiharat tai letit. Letit. Suorat hiukset. Joo. Hyvä. No entä jos me mennään, mihin tämä mahtuisi? Entä jos me mennäänkin parturiin? Nyt me ollaan oltu kampaajalla, niin miten me puhutaan parturissa? Vaikka jos parranleikkuuta tai Ranleikkuus tai kiuksenvarikset. Mä haluaisin värjätä hiukset. Ja sitten on sellainen termi kuin siistiä parta. Siistiä ja siistiä parran. Eli parran siistiminen tasoitetaan parta ja tehdään siitä siisti. So we clean out the hairs if there is somewhere growing where it doesn't need to be and touch up the beard, siistiä parta, touch up. Se on ehkä se sana, mitä minä haen. Joo. No entä jos käy näin, että mä haluan leikata kaikki hiukset pois. Kaikki hiukset pois. Haluan kaljuksi. Minä en halua. Etkö halua? Joo, en minäkään halua kaljuksi. Mutta mä olen kerran pyytänyt kampaajalta, kerran, että voisitko leikata hiuksia lahjoitukseen. Peruukin
tekemiseen. Eli minulla on ollut todella pitkät hiukset, todella pitkät, ja mä pyysin kampaajalta, että se leikkaisi tämän verran hiuksia, tosi paljon hiuksia, jotta niistä voitaisiin tehdä peruukki. Onko he maksoi sinulle? Ei, se on lahjoitus, eli ilmainen. Joo. Eli it was a volunteering job and I wanted, I think they made, he tekivät peruukeita lapsille, jotka sairastavat syöpää. Ah, okei. Joo, niin mulla oli silloin pitkät hiukset ja mä halusin niistä lyhyet ja mä ajattelin, että nyt on hyvä paikka lahjoittaa. Joo. So I had really long hair and because it was really good cause and I wanted to get rid of my long hair, I thought that I would ask my barber to cut off as much as they needed for a new wig. Joo. Okay, joo. Joo. Good, yeah. En tiedä, millainen peruukki siitä tuli. En ole nähnyt sitä. Mutta toivottavasti se oli sopiva. Hyvä. No mennään sitten seuraavaan. Mitäs täältä tulee? No joo, parturissa kampaajalla voidaan kysyä hinta. Paljonko se maksaa? Myös lasten hiusten leikkaus maksaa yleensä vähemmän. Se on halvempaa kuin aikuisten hiusten leikkaus. Ja parturissa voidaan myös kysyä, että kuinka kauan se kestää, jos ei ole vaikka itsellään paljon aikaa. Joo. Minä uskon, että... Eli paljonko se maksaa ja kuinka kauan se kestää. Ja voi myös kysyä, että kuinka kauan kestää, kirjoittanpas tänne, kuinka kauan kestää värjätä hiukset. Esimerkiksi jos on tumma tukka, niin voi kysyä, että kuinka kauan kestää värjätä hiukset, sillä tummalla tukalla voi kestää kauemmin. Parturi voi vastata, että siinä kestää kauan, meidän täytyy varata sinulle myös toinen aika. Eli esimerkiksi jos tummat hiukset haluaa saada vaaleammaksi, jos haluaa tummista hiuksista tehdä vaaleat. So if you're trying to change from dark hair to light hair, kampaaja voi sanoa, että sinulle täytyy varata toinen aika. Toinen aika, eli jollekin toiselle päivälle, vaikka huomiselle. Joo. Mennään tänne. No, miten, osaako kukaan sanoa, että miten kampaajalle voi varata ajan? Täytyykö soittaa, laittaa viestiä vai onko vielä joku, miten voi varata itselleen ajan kampaajalle tai parturiin? Joo, voi olla soittaa tai laittaa viestiä. Mutta kun sinulla on tai joku kiire, hän voi mennä seuraan. Joo. Ehkä, joo.
Kampaajalle parturille voi soittaa tai laittaa viestiä. Voiko mennä paikan päälle kysymään, onko vapaita aikoja? Voi olla, joo. Ja voi paikan päälle kysymään. Ja ainakin Suomessa ja varmaan muuallakin voi tehdä varauksen netissä. Joo. Tai voi tehdä varauksen netissä. Joo. Voidaan vaikka katsoa. Näin. Laitetaan kampaaja. Vai otetaan. Ja no otetaan vaikka tuo ja katsotaan, onko heillä nettisivu tuolla. Katsotaan Jyväskylän, niin otetaan nuo pois. Niin täällä näkyy heti hinnasto ja ajan varaus. Eli voi katsoa ensin, jos haluaa kampaamo. Ja sitten näkyy heti lasten hiusten leikkaus, kampaamoleikkaus, pitkien hiusten leikkaus. Noin, ja ajan varaus. Valitsee ensin paikan. Sitten vaan täältä klikkailee, mitä haluaa. Varaat ajan, kirjoitat omat tiedot, eli nimen, puhelinnumeron, sähköpostin ja sitten on valmis. Tykkäättekö itse soittaa tai varata netistä? Jos minä olen varma, mitä mun pitää tehdä, esimerkiksi jos on vain leikkaus. Se on helpompi mulle varata aikaa netissä. Mutta jos minä haluan jotakin neuvoa kampaajalta, joo, mä soitan ja kysyä. Se on oikein. Jos olen varma, mitä haluan, niin varaan ajan netistä. Jos olen epävarma, soitan ja kysyn neuvoa kampaajalta. Joo. Minä teen myös samoin. Hyvä. Katsotaan. Tänne. No täällä on vielä, että mitä kaikkea me voidaan pyytää kampaajalta. Eli kampaajalla voi sanoa, että haluan jotain uutta, jotain erilaista. Eli ei välttämättä tiedä, mitä haluaa ja uskoo, että kampaaja osaa tehdä jotain uutta, josta varmasti tykkää. No mitä tarkoittaa, jos sanotaan kampaajalle, että saat vapaat kädet? Mitä tarkoittaa, kun sanotaan, että saat vapaat kädet? Ehkä se tarkoittaa, että
Sinä olet ok, mitä kampaaja tehtää sun hiukselle. Joo, eli kampaaja voi tehdä mitä haluaa. Kirjataan, eli asiakas luottaa kampaajaan. Eli sä luotat kampaajaan, että hän tekee hyvän kampauksen, vaikka sanoit, että saat vapaat kädet, niin kampaaja värjää sinulle vihreät hiukset. Ei välttämättä, mutta eli kampaaja voi tehdä mitä haluaa ja miten näkee parhaaksi. No mitä se tarkoittaa, että ota kaksi haaraiset ja kuivat latvat pois? Kaksi haaraiset. Kaksi haaraiset ja kuivat hiukset, niin voi sanoa, että ota huonot pois. Eli kaksi haaraiset, kun... Split ends. Joo, split ends. Kaksi haaraiset on split ends. Hyvä. Joo. Ja kuivat, dry, latva. Täällä. Tämä on latva. Eli kirjoitetaan latva. Ja sitten on pieni hetki. Tyvi. Tyvi on tässä. Ja latvat on täällä. Eli tyvi. Joo. Eli no, täällä on myös reilusti. Reilusti on yhtä suuri kuin paljon. Eli voi sanoa kampaajalle, että ota reilusti pois. Minua ei haittaa. Ota reilusti. Eli kampaaja ymmärtää, että sinulta saa leikata paljon hiusta pois. Jos sanot, että leikkaa varovasti, mä haluan kasvattaa mun hiuksia, leikkaa varovasti, eli leikkaa vähän, vain niitä huonoja pois. Sitten kampaajat tai parturit, ne monesti kysyy, että montako senttimetriä, otatko 5 senttimetriä, 10. Tai sitten täällä, leikkaa vähemmän kuin 3 senttimetriä. Älä leikkaa yhtään enempää. No täällä näkyy murretta. Murre, tietääkö kukaan mitä murre-sana tarkoittaa? Murre on dialekti. Yeah, it's a dialect. Joo. Eli mie on sama kuin mä. It's the same thing. Mä, mie. Sitten myös sie. Eli sinä. Sie. Sinä. Suomessa on murrealueita, joissa puhutaan eri murretta.
kautta. Eli joissakin kaupungeissa Suomessa sanotaan mie ja sie, joissakin mä, sä ja sitten on myös minä, sinä. Varmaan tulette vielä joskus oppimaan, mutta Suomessa on aika hauskoja murresanoja. Ja joskus esimerkiksi Helsingissä on sana dösä. Ja Jyväskylässä on linkki. Tampereella on nysse. Osaako kukaan sanoa, mitä nämä kaikki on? Ei, tämä on osissaan mulle, Joo. mutta muuri ei. Joo. Eli bussi, bussi, bussi. Ja jossakin on vain sana bussi. Eli linja-auto. Niin välillä esimerkiksi minä tulen pohjoisesta. En tiennyt, kun olin Helsingissä, että mitä dösä tarkoittaa. Olin vähän hukassa. So there are different dialect regions, and sometimes, even though you are Finnish, if you come from completely opposite place, you sometimes don't understand some phrases, for example, dösä. Joo. Tällaisia. Ja on myös paljon muutakin. Esimerkiksi sana metsä, niin voi olla mettä, mehtä. Eli nämä on yleensä pohjoisessa käytettyjä. Joo. Meillä on vielä 5 minuuttia aikaa, niin katsotaan, mitä tänne vielä jää. Mä haluaisin vielä, ei käydä noita läpi, mutta käydään vielä nämä nopeasti läpi. Eli tässä on tosi hyviä lauseita. Jos esimerkiksi et välttämättä ymmärrä, mitä kampaaja sanoo. Eli jos hän puhuu liian nopeasti, niin voi kohteliaasti pyytää, että voitko puhua hitaasti? Joo. Sanotko uudestaan, en ymmärtänyt. En ymmärtänyt, mitä sanoin. Eli voi kohteliaasti, politely, pyytää sanomaan uudestaan. Myös voi sanoa, että anteeksi. Anteeksi, sanotko uudestaan. very Finnish way, suomalainen tapa. this could sometimes it could be a little bit rude, but it's actually really funny and Finnish way if someone is talking. Ha! Ja se tarkoittaa, että sanotko uudestaan, en kuullut. Okei, okay. No. En kuullut. I didn't hear you. Tästä on myös, there is joke about another word, kun myös anteeksi, ei ollut tarkoitus. Esimerkiksi jos törmäät johonkin kaupungilla,
if you bump into someone while you're walking in the city or anywhere else, you can say, anteeksi, ei ollut tarkoitus. So, I'm sorry, I didn't mean it. There is also, on myös, very Finnish way to say this really shortly. And it's this magical word, oho. Eli the, all of this can be said in this. Oho. Ja sitten jatkaa matkaa. Joo. Eli täällä on myös, että voi pyytää eri värisiä raitoja, oranssia, punaisia raitoja tai keltaisia, vihreitä raitoja tai vaikka ruskeita ja vaaleita ja tummia raitoja. Ja vaikka jos parturi on leikannut tai kampaaja on leikannut sulta hiukset ja kysyy, että hän näyttää peilillä, onko hyvä? Kysyy, onko hyvä? Oletko tyytyväinen? Niin voit vastata, että mä haluan vähän lyhyemmät hiukset. Eli et ole tyytyväinen, haluat vielä vähän hiuksia lyhyemmäksi. Niin voi sanoa, että mä haluan vähän lyhyemmät hiukset. Voitko leikata lisää? Mitäs muuta? No, täällä on myös, haluaisin jotain uutta. Joo, ja silloin kun haluaa uuden värin, niin voi vaan sanoa sen, että haluaisin punaiset, mustat, vihreät, siniset, vaaleat, tummat hiukset. Voi sanoa minkä värin vain. Mutta kello on jo 2. Mä uskon, että me lopetellaan tältä päivältä. Otetaan näytönjako pois. Noin. Eli kiitos paljon teille kaikille. Ja thank you.